No niin, mä oon täällä Oulussa Pohjolan lääkäripäivillä ja minulla on tässä haastateltavana lääketieteen lisensiaatti Annu Tertsunen Lääkäriliitosta. Annu, teknologinen kehitys menee kovaa vauhtia eteenpäin ja koko tämä terveydenhuoltoala on suurten mullistusten kourissa. Miten teknologian kehitys näkyy lääkärin perustyössä tänä päivänä? Lääkäreillähän on ihan perustyökalu potilastietojärjestelmä on digitaalinen. Ja meillä on parin vuoden sisällä tullut kanta-arkisto, johon laitetaan meidän tietoja, jonka kanssa jatkuvasti tehdään töitä. Ja e-resepti on meidän digitaalisia työkaluja, mikä on ihan uusi, joka on tullut tämän vuoden alusta, että sitä on pakko käyttää kaikissa työtehtävissä. Että kyllä se niin käytännössä nämä on tullut nämä digitaaliset työkalut jäädäkseen ja toivomme, että niitä kehitetään jatkuvasti paremmiksi. Miten lähivuosina, mitkä on semmoisia nyt seuraavia isoja uusia asioita, mitkä tulee vaikuttaa teidän työhön kaikkein eniten? Onko jotain uutta tulossa? No kyllähän kaiken kaikkiaan hoitoon on tulossa tällaisia digitaalisia ulottuvuuksia. Videovastaanoton pitäminen lisääntyy, telekonsultaatiot on yleislääkärien spesialistin yhteysvideon välityksellä tai lähetetään vaikka kuvaa ja spesialisti saman tien kommentoi tämän tyyppisiä ja jopa chattivastaanottoa on sitten tulossa. Olisi vielä ihan käytännön työkaluja, digitaalisia stetoskooppeja, otoskooppeja, konsultaatiomenetelmiä, kameroita, joilla otetaan kuvaa ja liitetään potilastietojärjestelmään ja lähetetään toisen ammattilaisiin. Näitä tulee jatkuvasti. No sä vedit ehkä kaikkein innovatiivisimman session näillä lääkäripäivillä. Jotain ihan uutta. Kerro vähän sun sessiosta. Joo, me oltiin Lääkäriliiton koulutusihmisten kanssa suunniteltu tämmöinen virtuaalilääkärisessio lääkärinä etänä, kuinka toimia virtuaalilääkärinä. Oli ensin perustietoa kokeneita lääkäreitä, jotka on tehnyt chattivastaanottoa ja videovastaanottoa. Ja sitten oli tällainen ihan käytännön harjoittelu, että oltiin rakennettu tällaisia harjoittelurasteja. Päästiin videohaastattelua tekemään ja harjoittelemaan vuorovaikutusta videovälitteisesti. Sitten oli tällaista digitaalista statuksen tekemistä, eli potilaan tutkimista digitaalisella stetoskoopilla. Lääkäri oli toisessa huoneessa ja kuunteli sitä ääntä, että miten se ääni kuuluu ja voiko sillä hoitopäätöksiä tehdä riittävän hyvin. Otettiin kuvia potilaan nielusta ja arvioitiin toisella ruudulla, että pystyisikö tästä jotakin arvioimaan. Ja sitten ihan käytännössä harjoiteltiin chattilääkärinä toimimista. Toiset lääkärit olivat lääkärin roolissa ja toiset potilaan roolissa ja kokeiltiin, että miten se toimii. Ja sitten vaihdettiin rooleja, että lääkäri pääsi kokeilemaan myös sen potilaan roolin siitä. Ja tämä oli semmoinen formaatti, että ihan tämmöistä koulutusformaattia ja käytännön harjoittelua ei ole vielä aikaisemmin toteutettu. Mitäs lääkärit tykkäsivät tästä tämmöisestä näin hands-on tekemisestä? Tykkäsivät paljon. Toki varmaan siellä oli vähän valikoitunut se lääkäriaines, että siellä oli sellaisia ihmisiä, jotka ovat kiinnostuneita siinä kokeilemassa. Mutta kokivat erittäin hyödylliseksi sen koulutuksen ja nimenomaan se hands-on harjoittelu sai paljon kiitosta. Että siinä tuli ilmi sellaisia asioita, hyötyjä ja haittoja ja rajoitteita ja toisaalta sitä vau-elämystä, mitä ei luennolla saa. Että kyllä siellä oli ihan rivilääkäreitä, jotka kokeili ja tykkäsivät, mutta sitten oli myöskin organisaatioiden edustajia miettimässä, että voisiko tämmöisen toimintatavan meille ottaa käyttöön. Ja että kaikki saa jotain antia siitä koulutuksesta. No kuinka suuri osa lääkärin työstä voi periaatteessa siirtyä videolle tai chattiin? No sellaista kokonaisarviota on vaikea sanoa, koska on joitakin potilasryhmiä, joita ei voi siirtää. Esimerkiksi hätäpotilasta ei voi hoitaa etänä tai akuutti vatsakipupotilas, joka pitäisi päästä tunnistelemaan, niin ei voi hoitaa etänä. Mutta on joitakin tutkimuksia, joissa on tällaista perustason materiaalista todettu, että jopa 3/4 pystytään hoitamaan hyvin varustellulla videovastaanotolla, mutta siinäkin tutkimuksessa todettiin, että tämmöisessä aineistossa, missä on kaikenlaisia potilaita, niin niistäkään 3/4, mitkä pystyttiin hoitamaan, niin kaikkia ei olisi kannattanut hoitaa, että ne valikoimaton aineisto tuli sitten kalliimmaksi hoitaa etänä. Että se pitää kyllä jokaisen prosessiin miettiä huolella, että mitkä potilaat hyötyvät ja miten se prosessi pitää rakentaa ja minkälaisia sairaustapauksia. Toisaalta chatti-vastaanotto vaatii ihan erilaisen potilasmateriaalin, kun sitten taas videovastaanotolla pystytään hoitamaan vaikka rauhallisesti kansansairauksia ja chatilta taas nopeasti pieniä
sellaista kokonaislukua, että paljonko yleensä voisi niin aika vaikea sanoa. Joo, ja se varmaan vaatii niin lääkäreiltäkin uusia taitoja. No toki se vaatii jonkin verran sellaista ennakkoluulottomuutta, että haluaa lähteä kokeilemaan tämmöistä uudenlaista työmuotoa. Sinänsä IT-osaamista ei ehkä hirveästi, koska IT-tuki pitää järjestää sitten hyväksi tietenkin tämmöisessä. Mutta vuorovaikutustaidot kyllä korostuvat. Sä joudut eri lailla miettimään, kun liiottaa sitä nonverbaalista viestintää, että miten sanallisesti kykenet asian hoitamaan tarpeeksi selkeästi. Sitten chattivastaanotolla vielä entistä tärkeämpi se, että miten pystyt kohdentamaan kysymykset sille, että ne olisivat riittävän selkeitä, mutta kuitenkin ei koko maailmaa syleilevä. Lähestymistapa on tavallaan päinvastainen niin kuin normaalilla vastaanotolla, kun sä yrität saada potilaan puhumaan mahdollisimman paljon. Ja sitten chatissa on tämmöinen paljon puhuminen on taas aika vaikeaa. Hyvä, kiitos Annu ja oikein mukavia lääkäripäivän jatkoja teille.